Ei olisi ehkä tarvinnut sinne kahteen asti hillua kylillä viime yönä. Oli se pakollista silloin. Tarpeelliselta tuntui. Hyvää näkyvyyttä Big Bandin konsertissa eturivissä tanssin koko illan. Äkivät minun takaraivon kaikki. Tai onhan tämä... Aina tulee vähän semmoinen olo tosiaan, että... Täällä sitä ollaan taas yhtenä muiden joukossa. Samalla tavalla tehdään kaikki. Kadulla ollaan ja pukataan ihmisille keksiä ja kahvia. Kun muistaa, miten paljon se itse aina ärsytti vaalien alla, kun kaikki oli tuputtamassa keksiä. Ja kahvi oli joskus mukava. Sitä roinaa. Sitten me jaetaan näitä lehtiä. Kato, vähän valli. Sitten me vielä jaetaan ne kaikille ihmisille kotteihin kanssa. Painetaan paperituotteita, niin pysyy tämä Suomen teollisuus pystyssä. Terve! Joko teillä on Paavo-kalenteri?